Fils. Ja tässä videossa me tempuilemme täällä jossain maastossa. Täällä on yksi minun kaveri Nikke. Hän on yksi minun kaverini. Me tällä kertaa näytämme miten parkour rataan. Elikäs Nikke näyttäisi jotain jännää. Se oli mahtava temppu! Ja loppujen lopuksi Nikke jäi! Nikke! Mitkä on tunnelmat? Ihan mahtava. Hyvä! Hyvä! Täällä on paikkaa! Mistä? Voi! Parkour rata! Tehdäänkö seuraavaksi jotain erikoisempaa? Laitetaan nyt vaan tää eka video, tehdään nyt tästä toinen jakso. Okei. No näkemiin sinne. Heippa! Täällä naisten film. Heippa!